näin päästään aloittamaan tuo Keila Vanne -finaali. Eli joukkoilla on 2 vannetta ohjelmassa ja 3 keilaparia. Ensimmäisenä vuoro on Japani. MM-kisojen keilavanne -finaalissa tämä joukkue oli 5. Ja siitä lähti 4 keilaa liikkeelle. Siinä hieno vieritys, johon osallistui 4 voimistelijaa. Hyvin on lähtenyt Japani liikkeelle. Tässä myös näitä mielenkiintoisia yhteistyöliikkeitä, joissa on käytetty hyväksi sekä keiloja että vanteita. Niitä voidaan myös tuolla tavalla sitoa yhteen. Yhtäaikaisesti ja samankaltaisesti Japanin joukkojen voimistelijat suoriutuvat siellä. Iso virhe tuossa yhdessä vaihdossa. Vanne päätyi tuonne lattian rajaan vielä tässä ohjelman loppupuolella. Alkupuolisko sujui sen sijaan varsin mallikkaasti. Hyvin vauhdikas ohjelma oli tämä Japanin keilavanne-ohjelma. Melkein loppuhetkille asti he saivat tuon koreografian toteutettua niin kuin on ajateltu, mutta ihan sitten viime hetkellä tuo tiputus sinne mahtuu mukaan. Tässä näitä yhteistyöliikkeitä ja joukkueohjelmien ehkä semmoinen suola on juuri tämä, että voidaan tehdä erilaisia yhteistyöliikkeitä ja rakennelmia noiden välineiden avulla. Sitten näitä vartalon vaikeusosaliikkeitä, joiden tulisi olla mahdollisimman yhtäaikaisia. Ja tästä päästään vielä tuohon viimeiseen heittoon. Japanin pisteet ovat tänään tässä finaalissa 17 ja 1-5-0.